Now gold is not in her. She's a diamond. Moi kaikille, täällä The Gaming Lukko Plays. Vittu, tää mun nimi on vaikee. Mutta ensimmäisen Storytime-videon parissa. Tää on Storytime-kanava nyt. Aluksi tässä piti tulla Let's Play-kanava, mutta nyt tää onkin sitten Storytime-kanava. Älkää ihmetelkö tätä nimeä, mä en pysty vaihtaa sitä. Mä en tiedä miksi mä en pysty, mutta siinä ei edes lue sitä, että niinku ei pystyisi vaihtaa. Tää ei vaan anna mun vaihtaa. Mutta joo, nyt aloitetaan tästä aiheesta, elikkä siis tää tapahtuu tossa 3 viikkoa sitten vissiin, siitä on vähän aikaa. 2 tai 3 viikkoa sitten. Varmaankin 2. Ei, siis 3. Mutta joo, siis silloin, ei 2 viikkoa siitä on. Silloin me oltiin täällä Rättikässän luokassa. Mä olin ompelukoneella. Mä ompelin sellaista eka semmoista vitun kangasta eka silleen, että tai siis se oli niinku sellainen joku essu, mitä piti ompella. Eka ompelin sen toisen sivun, sitten mä ompelin sen yläjutun. Sitten kun mä aloin ompelee sitä vikaa sivua, niin sitten sille koneelle kävi jotain. Sitten sit sen jälkeen se lähti niinku vaan se lähti vaan tälleen niinku vieläkin mä otin jalan pois sieltä kaasulta, sit se vieläkin niinku niin sit se vieläkin tälleen niinku jatko sitä pyörimistä, voiko sitä sanoa tolleen. Ja siis se jatkui silleen, että niinku se ei lopettanut se kone, vaan se jatkoi. Sit mä aloin vaan huutamaan, tai huusin hetken, sitten se ope tuli siihen rakeen mun korvaa. Sitten sen jälkeen mä yritin laittaa sitä konetta pois päälle, mä laitoin siihen vaan valon päälle ja sit se rakesi mulle vaan vielä lisää. Sitten mä laitoin sen pois päältä. Sitten se oikeesti se niinku, mä jonkun aikaa juurrunutin sitä paikallaan, se kone savus siinä. Sitten mä jouduin sitten siitä rehtorin kanssa puhutteluun. Tai siis niinku se oli siellä ja sit mä olin siellä. Siis se opettaja, sit se rehtori ja minä oltiin siellä. Sitten se sanoi mulle, että mikäköhän tähän voisi olla syy. Sitten mä sanoin, en mä tiedä. Siis se Reksi sanoi mulle, että mikäköhän tähän voisi olla syy. Niin sitten, kun mä sanoin en tiedä, niin sitten se sanoi, että no me ollaan täällä siihen asti, että sä keksit sen. Sitten se sanoi, että mä käyn hakemaan tuolta kahvia. Sitten se toinenkin opettaja lähti sinne. Sitten mä huomasin, että siellä ei ollut ketään muita, niin mä lähdin sieltä pois. Sitten mä aloin juoksea siitä ja sitten kuuluu nyt huutoja sieltä perästä, että tuu takas ja tälleen. Mutta että silleen. Mutta siis sen jälkeen mä lähdin sieltä koulusta jonkun matkaa kotiin päin. Sitten se tulee autolla se rehtori sieltä yhdestä paikasta siihen mun eteen ja sitten se tulee taluttaa mut niskasta takas sinne koululle ja sitten mä oon ihan sellainen fucked up. Sitten sen jälkeen pääsin puhutteluun ja sitten sinne pyydettiin mun äiti mukaan ja siis niinku sille pyydettiin kasvatuskeskustelu vähän niinku. Mutta joo. Tämmönen video tällä kertaa. Tykätkää tästä videosta, tykätkää tästä kanavasta. Mitä helvettiä. Tilatkaa tää kanava. Tilatkaa myös mun toinen kanava, Telukko. Linkki löytyy deskistä. Moro.